paha kesken. 11! Oi, sieltähän löytyy! Lähes Lasselle tuolla. No niin! Sieltä lähti seiska! Hirvittävä lötkö! Niin. Ne vastaan lähti. Ai ai, kyllä. Vähän paremmin. Oi, oi, oi! Ai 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 ai. Miksesi ovat aivan rentoina? Et pysty keskittymään. Olen pääsi sisällä. Heität hauen. Hauen. Tai kutosen. Se oli vähän. Nauttii tästä hommasta. Kyllä. Oi oi oi. Tuon kautta voit. Konaan napsahtaa. Napsahtaa konaan. Hyvä. Päällä, päällä, päällä torni. Jeeeeee! Oi oi. Kolmatta linjaa takaisin. Oi oi oi. Eikä tuohon konna siihen. Ja kaks tornia pysty. Aivan. Aivan. Roskia, roskia. Roskia. Tyrki. Jyrki tee joskus miehen työ. Oi. Sentti kynää. Tussi. Aika lyhyt. Ei kyllä. Oi. Jännä nelonen. Tomppa, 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 tomppa. Osu, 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 osu. Ai ja. Oi. La la bye. Eli pitoon pitoon. Hipsu. Pitoon kautta voittoon tuli. Hop. Hop hop. Voimat riitä. Siis. Eikö niin on tosi. Oi var. Hymyile paho. Hymyile paho. Tuure, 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 osu, ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Se on jännä tämä taso, mitenkä kuuluu. Oisko vähän sipulihommia? Haukihommia. Vihreitä lumipenkkoja, mut harmi kun ne on oven toisella puolella. Mitä apa? Tui! Mikä on tämä vauva? Ei tätä kyllä kehtaa kellekään näyttää. Puhalla käteen. Kannattaa varoa, että se on vasemmalta ohi. Toppa, kona, toppa, kona, toppa, kona, toppa, kona, toppa, kona, toppa. Oi! Kona, toppa. Kona, toppa. Kona, toppa. Oi! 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 Ei sitä maha mitta. Oh. Ei tää perille ahti. Estämistä ja. Oi! Ei siis kyllä hapuli. Kipuli on. Ponkale! Kyllä! Kona puttonen! Kona puttonen! Kona puttonen! Kona puttonen! Kona puttonen! Niin. Joo. Mutta... Ai kasi! Nyt on. Tuolla eikö kolme tornia enää pystyä neljä roskaa ekan kekän jälkeen. Menee. Tuuren kanapommi. Ei oo. Mä lähtee voimaa. Lähti varmaan. Kasi. Kasi. Tornia roskaa.
Ei, se vaatii sitä 6 haukkaa. Eikä oikein mukava tunne semmonen pikku tärinä, kun jännittää, että pelottaa, että menee ohi. Niinku näin! Kuta minun, mut heitä silti ohi. Kona tomppo! Luodit ammukkuu. Oilla sitä konaa täysillä. Kona! Noni! Liian lyhyttävä heitellä. Hyvä! Saukkolampi ja sukeltaa! Hyvä! Tuossa auki. Osuuko se nyt vai? Ai! Voi se! Voi! Mitä sä oot? Tällä plaplallakin. No, ehkä viimeiset heitot. Aika runoallisesti. Ei! Meni! Ei! Tuli takas! Kattimishommi!